Alainen sinne innokkana oli hakemassa näpyä. Tällä voisi tulla ja pallo välissä ja pallo menee takaa läpi. Mutta sinne Porto Frahe mainokseen pysähtyy ja mutta kyllä sieltä palloa vielä etsitään ja kyllä sieltä kotipesään Antti Karjaluotokin hölkittelee. Sami Haapakoski, hyvät naiset ja herrat. Mukava kuulla Miilu Areenan. Yleisö syttyy kannustamaan omiaan. Hyvä kakkospuolen lyönti Rahuselta ja pinnalta haiskahtaa. Mutta taittaa tulla välipal... Ei tule. Peli on 3-3. Ne itse asiassa näytti, että oli kaksi paloa lähellä. Ja Antti Karjaluoto seuraavaksi pyrkimään kentälle. Ja sieltä Karjaluoto teräyttää kakkospuolelta pallon. Eikä saa poikki siellä kakkoskauppari. Ja Jan Hankala kiertääkö tästä kauden toisen kunnarin? Kyllä taitaa kiertää pallon niin kaukana. Nyt pallo on sillä kentän rajoilla ja Jan Hankala on nyt kolmospesällä. Hyvät naiset ja hankalat. Jan Hankala, kauden toinen kunnari. Korjata taas sen verran, että Antti Karjaluoto esitti tämän hienon lyönnin meille. Olet aivan oikeassa, Antti Karjaluotohan se siellä. Oli niin Jan Hankalan näköinen lyönti. Ja uusintana varmasti tämän saamme. Ensimmäisen lyönnissä suuntaan. Toisella tullaan sinne. Paine palloa polttolinjaan. Miten Tahko suorittaa? Hieman heitto enkeä ja se menee ohi. Peli on 3-0. Jari Törmänen lyö. Antti Karjaluoto tuo. Lyöissä Juha Korhonen 99. Vuonna alkaneelta uraltaan edustanut Tahkoa ja Korhonen puhkaisee kakkospuolen. Ja se on takuvarma kunnari. Pallo on maisemissa ja Juha Korhonen kiitää. Joo, hieno kova lyönti kyllä. Kyllä on tuota vaarallinen lyöjä Korhonen ja... Sitten tullaan. Mutta se on koppi, ei ainakaan vielä Juha Korhosen 400. Ja tuotu tulee, Korhonen sillä katselee, että... Ja sitten kakkospuolelta Piispanen puhkaisee, pallo liitää, se on menossa huoltorakennuksen, mutta... Ja hieman siellä kyllä pallo polttelee ja Piispanen kiertää kunniaa. 4-7. Joo, kyllä niin kuin tuossa äsken sanoin, että jos näitä läpilyöntejä jatketaan samaa tahtia, niin... Niin mitään vaan voi tapahtua tuossa. Nyt tietenkin yksi lyönti vaan, tai yksi juoksu vaan tuli. Sinne pysteriä katkosi jatkeelle ja koppari ei ehtinyt katkaisemaan pallokluukeen nopeaa tuolla. Anttu Patova pääsi hyvin pallolle, mutta siitä huoltorakennuksen seinästä se pomppasi kuitenkin sen verran kauaksi. Sitten ja nyt tulee harha heitto ja Piispanen karkaa. Tilanne muuttuu. Tilanne on 5-7. Mitä täällä Miilu Areenalla tapahtuu? Ja korkea toppa tarjoilee Alanen, mutta Juntunen tässä onnistuu ja pallo kentässä. Sarkkinen kiitää. Ja 6-7. Teemu Juntunen tuulettaa ykköspesällä ja... Ei ole aivan toivotulla tavalla Törmäselläkään nyt onnistunut nämä kotiutukset. Joo, no tietenkin toivotaan, että lyötä jo kerralla. Oi ja Törmänen vetää pallon! Räpylästä ottaa kimmokkeen ja pallo on kaukana, mutta Törmänen kramppaa. Se oli takuvarma kunnari, onko pallo kuinka kaukana? Kyllä se sieltä tulee. Mutta peli on 8-7. Samassa Jari Törmänen kramppaa kakkospesälle, se olisi ollut takuvarma kunnari. Joo, kyllä nyt sitten näin. Pattu siirtyy yhden juoksun johtoon. Ja
Ja Koppi tulee törmänen sieltä vaivoin. Kentälle menee, Koppi otetaan pois ja aivan loistavaa urheiluhenkeä. Hyvät naiset ja herrat, kiitoksia Hyvinkään Tahto. Joo, kyllä hieno nähdä aina tällaista. Kyllä ei tehty pienentäkään eletty, tässä koitettu törmästä polttaa tai tuolla pinkkasi kohti kolmatta. Katsotaan nyt sitten, miten tämä loppupelistä... Kimpunen. Joo, siinä tuli nyt vähän tuuriakin mennä sisäänvuoron loppuun, mutta vielä saa mahdollisuuden. Ja sinne se on! Kakkoskopparin edessä Teemu Juntunen lyöjä! Sami Haapakoski tuo! Ja pomppua tarjolle Haapakoski vähän jää matalaksi, mutta hyvin etenee Piispanen, mutta se on harha heitto. Onko se 10-7? Siltä vaikuttaa. Piispanen kiitää. Se on 10-7 ja pallokin löytyy juuri. Juha Korhonen. Ja sitä tappimiehen yli Korhonen lyö. Matikka heittää, pääsee hyvin pallolle. Kosonen nappaa! Toinen palo! Miikka Matikka suolaa siellä. 7 kautta Hyvinkään Tahtoakin edustanut Miikka Matikka. Aivan oikein siinä eteniä kuitenkin lähtee, kun sitä tappimiehen ylipallo saadaan. Ja Kosonen kurkottaa ja sehän on selvä palo. Hyvän näköisesti pääsi tuon pallolle tulematta. Ja toisella tullaan. Pallo on Piispasella. Piisparen nappaa välipalon. Ja se on kolmas palo. Pattu voittaa. Hyvät naiset ja herrat. Pattun uskomattomalla vuoroparilla. Kolmannessa vuoroparissa 6 juoksua. Ja keltamustan Pattion urheilijat tuulettaa voittoa. Nähtiin tähän loistava pesäpaloottelu. Tänä tiistai-iltana, ei voi muuta sanoa. Joo, kyllä, jännitystä riittää.